Hei! Hei! Tänään viritellään volkkaria. Mikäs siinä? Rakennusalustaksi tarvitaan tämmönen 60-luvun Climbus. Siitä voisitte tehdä mieluisen kokonaisuuden. Ollaan rakennettu tähän autoon audiovisuaalinen ohjainkeskus eli AVOK. Siitä pystyy ohjaamaan erilaisia äänitehosteita sekä sitten valoja. Sieltä erilaisia pyöriviä sekä välkkyviä lamppuja löytyy. Katolle on asennettu työleirityyppiset suurteho megafoniämyrit. 1, 2, hyvin kuuluu. No niin, siellä vitosradalla. Pitäkää selkä suorana ja polvet koukussa. Täällä nähtiin esimerkki suoritus maastohousuun. Nainen siellä Hole in 3, bar 2 radalla. No niin, sieltä se menikin läpi sitten. Ihan hienosti. Annetaan pienet aplodit. Aplodit nyt sit valkoiselle leirille siinä, hyvä. Se aika, kun valot ovat vihreät, ei ole ikuinen. Se saattaa kestää paikasta riippuen noin minuutista 2. Pitäkää siis huolta siitä, että siirrytte ripeästi. Haluaisin myös muistuttaa vihreiden valojen poliittisesta luonteesta. Voisi kokeilla tätä myös kotona. Jos maistuu niin ihoa.